Tervetuloa, saako olla karkkia, mestari? Olen etsinyt sinua kaikkialta. Meillä on töitä. Mitä nuo ovat? Ne ovat... Joo, ei minua oikeasti kiinnostaa. Tule sukkulaudottaa. Mitä? Miksi pysähdyit? Tunnen voimassa häiriön. Mustafarin sithnoita. Siis mikä sifnoita? Kun yö on synkkää ja laava kuplii, silloin Mustafarin sithnoita nousee levittämään pelkoa ja kärsimystä. Ensin kuulet vihoisen huudon, sitten synkän metsän puut tärisevät ja sitten pelottava valo häikäisee sinut. Valo? Mikä valo? Katso, taivas on synkkää ja laava kuplii. Hän on täällä. Tämä on Mustafar, se on täysin normaalia täällä. Tule, jatketaan matkaa, ohitetaan se synkkä metsä. Olen niin peloissani. Mitä jos Lordi Vader oli oikeassa? Entä jos Mustafarin Sith-noita on totta? Mustafarin Sith-noita! Puut alkoivat täristää. Älä pelkää, mestari. Minä suojelen sinua siltä laavakirpulta. Näyttää siltä, että Sith-noita haluaa leikkiä kanssasi. Pelottava valo häikäisee meidät. Rakastan Halloweenia. Tämä on niin hauskaa. Kepponen. Tässä ois. Hei, vain yksi pala jokaiselle. Kepponen! Nami. Se noita juttu ei taidakaan olla totta. Tuo ei ollut laavakirppu. Tuolla näin jotain. Se on hän. Olen täysin varma. Viimeisen kerran ei ole mitään. Mustafarin Sith-noita! Minne sinä menet? Olet Sith-lordi! Tule takaisin! Ole pelottavaa! Aina! Kukaan Sith ei juokse pakoon! Droidi! Siis onko Mustafarin Sith-noita pelkkä droidi? Tyhmä temppu. No, nyt saat maistaa minun Halloween-temppuani! Sanoinhan, että se on aito!